Niin, kokeillaan niitä hienoja housuja. Siis tuolla tyypillä? Niin. Mitkä housut? Ne haalaiset ja oranssit. Tämmösiä hyviä muovipulloja. Ei. Onks käyttänyt? Nää on tämmösiä niinku täyttöpulloja, jos ei halua koko purkkia ottaa mukaan, niin pistää tämmöseen vähän jotain kappaleita tai siis, rasvaa. mulla on sellaisia pieniä. Ai jaa. Jotain. Hirkku siirrettiin noin osastolle tossa tai tunti sitten vähän. Mä laitan ton hormikista. Okei. No, Mä en tiedä, missä vaiheessa se pääsee. Ja sitten ne oli ensin ollut tänään siirtämässä sitä Helsinkiin. Sitten ne ei kuitenkaan tänään vissiin siirromatkään osastolle ja siellä on sitten eri tyypit, jotka päättää, että miten tehdään. Paljon paremmassa kondiksissa oli nyt. Laitan kukki nähdä sitten. Nyt se menee sisätautireunaan.